Morjesta kaikille sinne ruudun toiselle puolelle. Tervetuloa seuraamaan Elonurkkaa. Jälleen kerran tulen tuhoamaan teidän päivänne turhanpäiväisellä asialla. Ei laskaan. Kaikki ne, jotka ovat tälläkin hetkellä tietoisia siitä, että elokuvateatterit vihdoin viimein aukaisevat oviaan. Ihmisiä pääsetään tietyin ryhmin sisään. Ja vaikka nyt kuitenkaan en itse lähde kritisoimaan tätä aihetta, että miksei myöskään teattereihin saa tuoda omia eväitä, vaan se on kuitenkin fakta, että nyt pitää kuitenkin muistella, että miten teatterit itse pyörittää itseään. Että näinhän se kuitenkin menee. Jotenkaan emme ole kuitenkaan siirtämässä oravan nahkamaksuhinnastoon, vaan pelkästään siihen, että pidetään teatterit elossa. Tästä kaikesta huolimatta. Mutta asiaan. Kaikkinensa, mitä minä olen käynytkin teatterissa, itsekin olen kokenut kaikenlaista. Muutamia tilanteita, missä olen ollut silleen, että ei oikeasti kännykkä pois. Hei, ihan oikeasti, voisiko olla hiljaa? Hei, älä pelaa, älä kuvaa. Ja oikeasti norkaa vähän hiljempaa. Koska tuo kuulostaa tekonaurulta. Ja on ollut muutakin vähän erilaisia tilanteita, mutta kuitenkaan niistä emme puhu tällä kertaa, vaan kokemuksista, jotka ovat hyvin jääneet mieleen, vaan pelkästään sen takia, että kun olen istunut siihen mukavalliseen penkkiin, salin iso pieni keskisali, mikä taas onkaan, niin olet nauttinut elokuvan annista aina lopputeksteihin saakka. Ja voin sanoa, että ennen näitä kunniamainintoja niin mainitsematta, niin tämä meikäläisen top 10 oli semmoinen pikkuinen semmoinen hujakka lista alkupäässä, että mä mietin, että mikä voisi olla se ykkönen. Ja sitten kun mä sen ykkösen löysin, niin mä olin siinä mielessä itseni kanssa tyytyväinen, että kyllä näissä vaan kuitenkin on, että tämä oli se meikäläisen kokemus, joka oli ensimmäistä kertaa jotain semmoista, mitä olen aikaisemmin kokenut missään muussa elokuvassa. Ja tämä tapahtuu vuonna 2000 jotain. Mutta ensin lähdetään sitten ruotimaan näitä kunniamainintoja. Ja alkupäähän nyt on sanottava sen verran, että mä oon kuitenkin tässä nyt pikkuhiljaa ruvennut miettimään itsekin, että jokohan nyt munkin olisi oikeasti aika paljon takaisin teatterin penkille katsomaan tämän elokuvaa. Tosin siinä on kuitenkin ne restriktionit, eli tyyli niin kuin tämä maski pitää olla kansalle leffaa katsoa, eli ilmeisesti pitää mässätä ihan saatanasti ruokaa. Mä otan vatsan pohjalta pystyy katsoa leffan loppuun asti. Mutta otanko joskus sen riskin tässä joku päivä tai kuukausi mahdollisesti, mutta vaan semmoista elokuvien kohdalla, mikä oikeasti ansaitsee semmoisen hetken. Ja oikeasti mua harmitti suuresti viime vuosi. Vaikka hienohan se oli, että me saatiin suoratoistopalveluilla tiettyjä elokuvia mahdollisimman ajoissa, pääsin niiden kanssa katsomaan sieltä kautta. Mutta voi luoja lykkö oikeasti, kun viime vuosi on ollut niin mahtava leffa vuosi, jossa on tullut Free Guy, Ghostbusters, mitä siellä kaikkea muuta oli. Me saatiin ihan jumalattoman hienon määrän kasa elokuvia teatteri, olisi saatukin. Mutta näillä vaan ei voi mitään. Joskus maailma oikeasti tuo tämmöisiä pieniä katastrofejakin eteen, mikä oikeasti on tämmöisiä mahdollisimman välttämättömiä. Mutta hei, viime vuosi oli viime vuosi, nyt me emme sitä sure, vaan nyt muistellaan tässä vähän menneitä aikoja, milloin elokuvateatterin käynti oli antoisaa, miellyttävää, hauskaa, surullista, kaikkia sitä välitä oikeastaan, mitä leffa tuo meille. Kun minä katson elokuvaa kotona, paikkateatterissa tai kaverittelua tai tämmöistä näin, mä aina pyrin siihen niin, että et mä otan sitä ennakkovastausta semmoisenaan, että kun ennakko lukee mietteitä täällä, mä en ole silleen niin kuin, että it has to be a good movie. Mä oon niin kuin silleen, että you know what, I want this experience to be something I will remember all the time. Ja mulla on kaksi semmoista leffa, mikä mä haluan oikeasti aina nähdä kankaalta. Ja vain ainoastaan niissä alkuperän muodoissa. Batman vuodelta 1989 ja Jurassic Park. Ainoa semmoinen 90-luvun elokuva, minkä mä oon koskaan nähnyt teatterin kautta, niin kuin uudelleen remasteroituna kautta 3D:nä, on ollut Titanic. Ja sen näkeminen oli
kyllä on. Mutta tota noin, niin mun mielestä se olisi kyllä ansainnut mun mielestä 3D-tä. Vaikka kuitenkin Kate Winslet, niin se olisi kuitenkin ollut hieno nähdä 3D-tä, mutta tota noin, niin it's not the point. It's to get the experience in movies. Ja kun me mennään leffoihin, mä tykkään katsoa leffoja kotona, koska se on oikeasti mulle hyvä aikaa antaa niistä mielipiteitä ja kaikkea tämmöistä. Mutta kun sä menet teatteriin, iso huone, jumalaton penkkirivi täynnä ihmisiä, sulla on eväät siellä mukana, istut omalle paikalle, otat mukavan asennon, odotat vähän aikaa, kuuntelet ihmisten jorinoita, leffasta tai elämästä, whatever. Ja sitten kun se hetki alkaa, sali pimenee, projektori rupeaa rullaamaan ja Kangalle ilmestyy kuvaamateriaalia, kun sä trailerit itse elokuvaa ja saat silleen, this is the moment. Oli elokuva huono tai keskerta tai oikeasti hyvä, se on jokaisen eri kokemus. Kunniamainintoihin minä tähtänyt tämmöisellä nimillä kuten Matti. Lyhyt tarina siitä, mä katsoin tämän leffan ainakin 10 kertaa salissa, teatterissa itsessään, ja voin sanoa, mitä helvettiä mun päässä oikeasti soi. En tiedä, mä olin aivan obsessioitunut oikeasti Matti Nykäisestä persoonasta, koko elokuvasta. Mä tein koko jutusta oikeasti PowerPointin pituisen arvostelun. Big mistake, en halua kertoa oikeasti mihin se sen jälkeen eteni, mutta voin sanoa oikeasti kuitenkin, mä olin silloin oikeasti obsessoitunut tästä elokuvasta. Sitten löytyy nimiä kuten Thor Ragnarok, valtavan experience, Transformers The Last Night, ehkä hauskimpia leffaita, mitä olen koskaan kokenut, koska what the hell, Nazis? War Dogs, tää oli hieno, koska mun friendi, mä en nähnyt näitä pitkään aikaa, mulla on tosi iso ikä vähän oikeasti, mutta onneksi hänkin löytyy joka paikasta, missä ollaan aina nähty nytten. Niin, me mentiin randomisti katsoa War Dogs, ja mä olin, no katsotaan tää leffa, ja se oli oikeasti hieno valinta, koska it was a good movie. Deadpool, funniest experience in my life. Magic Mike XXL, mun kaveri tykkäsi tämmöisistä leffoista, mä veikkas tykkää vieläkin tämmöisistä leffoista. Menin katsomaan teatteriin, mä olin ainoa jannu koko salissa uskoakseni, ja mä olin silleen, että oh my god, this is like... Mut mä olin silleen, it's a good movie, it was a good movie. Mut siinä vaiheessa, kun John Manganiello tulee sinne huoltsikaan, rupeaa tanssimaan sille naiselle sitä semmoista paitatanssia, että saa ilmaisen juoman, niin... Nail it! Gaming experience. Fast 7, itkin lopussa, koska Paul Walker, mutta leffa oli muutenkin ihan loistava. Ja mun suosikko sarjasta, ei välttämättä ihan kaiken, joka se voi olla eka tai kolmas tai vaikkapa joku näistä 5-6-8 asti, mutta I Love the 7-1. Lone Ranger. Unohdetaan vaan se, että kuka se nyt on pääosassa nykyään, koska damn! Mutta kuitenkin tämä leffan loppu oli aivan loistava. Ja kokemus teatterissa itse asiassa oli silleen, this is so much awesomeness. Tosin se oli kuitenkin mukava pieni blueprinttikopio Zorron legendasta. Sitten Expendables 2, Fun Times, Amazing Spider-Man. Legendisesti hyvä leffa. Ja menin katsomaan leffan silleen, it's not gonna be good. I'm like, what the way you're doing? Mä this is actually pretty good. Ja mä oon siellä lopussa, hey, give me sequel. Me saatiin sequel ja... Too much stuff. Get away. Sitten Michael Jackson's This Is It. Tää oli hieno fiilis. Tää oli jotain semmoista, että this is gonna be something special. Mä nähdyn tätä tokkaria pitkään aikaa. Mä näin just, kun mä katson tämän teatterissa 09. And it was amazing experience. Harmi, että Papin kuningas ei elänyt elämänsä pitemmälle, mutta kuitenkin, jos se olisi oikeasti elänyt, niin me oltaisiin nähty oikeasti kaikkien aikojen upein konsertti ever. Sitten G.I. Joe Rise of Cobra, Fun Times, Bruno, en kerro kenen kanssa kävin katsomassa, mutta me oltiin pienessä Twitter-kunnossa katsomassa sitä, koska me haluttiin vähän kokea myös, minkälaista katsoa pienessä Twitterissä elokuvaa, ja I gotta say, Bruno made me laugh so hard. Even harder than Borat. Sitten 1.48. Mä katsoin tän siinä mielessä, että mä kävin siihen aikaan armeijan, ennen kuin mä päästin sinne alueelle päin, niin mä aina kiertelin Finkenoisen läpi sinne vähän väliin, että
ennen kuin lähdettiin paikan päälle, niin mä kerkäsin katsoa jonkun leffan ennen kuin lähdettiin sinne takaisin sinne keuralle päin. Niin mä kävin katsoa tän sitten, ja mä muistin sen, että okei, tää on kauhuleffa. Mä en oikein ollut siihen aikaan, että kauhuleffa on fani, mä olin sille, että I'm gonna get scared. Menin katsomaan, ja lopputulos oli silleen, että that was scary. Mut kaikki se loppuun asti katsoa. Sweeney Todd, silloisen tyttökaverin kanssa käytiin katsomassa tää Helsingissä, ja tämmönen pienoinen sali oli, mutta tunnelma oli tosi hieno. Ja kun leffa alkoi, DreamWorksin logo tuli ja se rupesi soimaan Steven Sondheimin se semmonen kiva urkumusiikki. I was so hooked. Ja tää onks mun lempi musiikaali tää Sweeney Todd. The Demon Barber of Fleet, pahallisparatori, mikä tässä olikaan. Sitten Casino Royale, kävin katsomaan tämän friendin kanssa ja mä poistuin salista tosi hyvillä fiiliksillä. Mä sanoin, että tämä oli paras Bond-leffa, että mä näin pitkän aikaan. Ja tämä oli mun ensimmäinen James Bond-leffa, mitä mä koskaan näin teatterissa. Ja tämä kävin katsomassa jotakin noin 5 kertaa sitten putkeen, koska it was so much great. Sitten Bond's Labyrinth, kunniamainista vielä mukaan ja vielä pari lisää, koska Bond's Labyrinth oli semmoinen, että mä menin siellä asun järven päässä ja teatterin edessä on semmoinen iso semmoinen seinämä, missä oli lasikopista tai lasi semmoisessa vitrinissä, että leffoja on tulossa. Ja tämä oli vuonna 2007 tai 2006. Ja siinä näkyy tämä Bond's Labyrinthin juliste näkyy siinä. Mä olin se, että it's gonna be a good movie. Ja mä olin siellä randomista, että mä haluaisin nähdä tämän leffan. Ja voin sanoa, kokemuksen syvällä rintana voi sanoa, että tämä oli todella upea leffa. Ensimmäistä kertaa, kun mä näen ulkomaalaisen leffan niin kunnollisesti elokuvateattereissa, mutta myöskin se, että mä tavallaan niin kuin heräsin siinä itseni kanssa, että hei, kaiken toiminnan räiskällä ja komedian keskellä, jumalauta, katoisiko draamaa? Ja mä katoin tänne, mä asian, että eihän. Mä en ole katsonut tätä pitkän aikaa uudestaan. Onneksi löytyy Viaplayn kautta. Mä jossakin vaiheessa voisin katsoa tämän uudestaan ja kokea tämän uudestaan, koska tää oli jotain semmoista, että damn, this is a dark movie. Sitten Borat näin teatterissa ja voi jumaliuta, nauroin itseäni lattialle asti kirjaimellisesti. Loistava leffa, edelleen mun suosikkia Cohenilta. Ja vaikka kakkonen ei ollut silleen niin paras, mutta leffan loppu oli aivan täydellinen ajoitus siihen aikaan. Siis viime vuonna. Sitten löytyy Munich, minkä mä katsoin semmoiselta yläparvelta Helsingissä. Mä muistan, onko se tennispalatsi vai mikähän palatsi taisi olla. Tai jotenkin siinä on semmoinen pienoinen finkin alue. Ja mä tiesin jotakin tästä Munichin tarinasta, että se oli semmoinen hyökkäys, mikä tehtiin se Olympiakylä 72, mutta mä en silleen niin paljon siihen noterannut. Mutta itse kokemuksena leffan näkeminen oli jotain semmoista niin heräilettä lisää kanssa silleen, että you need to watch more drama, dude. Forget all those things that just are just like, just watch something silent. And I was like, this is great experience. Ja sitten King Kong vuonna 2006, kun Peter Jackson tosissaan sitten sai luvan, kun tosissaan mä tässä kerron tosissaan mulle siinä Peter Jackson videossa tosissaan, niin tää oli hieno kokemus nähdä ensi illassa, myöhäis ensi iltaan, tää noin 3 tunnin epos, ja voin sanoa, että it was something that I was expecting. Expecting to have. Olin sitä voinut kyllä leikata muutaman tunninkin pois, tai itse asiassa tunnin pois, kun ne pääsee saarelle, mutta who cares, it was a very fun, fantastic movie. No sitten näihin virallisiin nimistöihin. Tää on aika paljon uusia elokuvia. Tää on hyvin vähän semmoisen, mikä mä oon nähnyt kauan aikaa sitten, koska mä selasin mun listaa, mitä mä oon kattonut teatterissa leffoja, niin muun muassa löytyy Pinokkion seikkailta, Pekko-elokuvat ja Valehtelija ja kaikkia sun muita. Mut mä olin niinku niitten kohdalla silleen, että nää on vähän niinku semmosia niinku very very early memories. Tyyli niinku Pimeä uhka, mikä mä näin ensimmäistä kertaa, ensimmäisen Saavrasen, mikä mä näin teatterissa. Mä näin tämän silloisella kinotyöskillä, mikä nykyään purentua se tilalla nykyään on City Marketti. Niin siellä mä kävin kattoo noin 5-6 leffaa elämäni aikana. Ja sitten viimeisin leffa ennen kuin
Äänekoska tosissaan sitten siirryi muuhun paikkaan, niin mä taisin katsoa Tartsanin tämän Disney-elokuvan. Sopparikin-leffa mun piti mennä katsomaan, mutta rajat otti vastaan. Ei ollut ikäärin tarpeeksi katsoa kanadalaisia pikkupoika kirjoilemassa kanadalaisleffan tahdissa vaan sen takia, että damn, this is not a good movie. So anyway. mutta, niin. Mitkä on sitten meikäläisen tuo 10 kokemukset? Ja mä nyt en tosissaan tällä videolla anna mitään niin mietitä itse leffasta. Varmaan pieniä semmoisia, mutta vaan semmoisen kokemuksen semmoisen, että mikä näissä leffassa teki niin teatterikokemuksena hienon näistä näin, mutta myöskin se, että miten paljon mä oon niin muuttunut katsojanakin niin elokuvien suhteen. Niin kuin silleen, että mä oon viime aikoina ottanut senkin kannan elokuvien kohdalla, että aikoinaan kun mä katson leffaa, silloin kun mä muutin Järvenpäähän, niin mä oon sitä ennen kanssa kattonut leffoa, ja mä mietin, että ei mä voisin tästä arvostelua tehdä. Mä oon oikeasti ylpeä itsensä siitä, että mä en ottanut mitään näistä mun vanhoista arvostelusta mukaan talteenkaan edes näihin reissuihin, koska ne on oikeasti semmoista tyyliä, niin kuin, että tää oli helvetin hyvä leffa. Mä oon niin nykyään ottanut semmoisen pienen semmoisen takapakin, että jokaisesta leffasta ei välttämättä löydy semmoista, mikä on sulle niin, niin mielees. Ja mä oon ollut pikkusen semmoinen, niin kuin hyvin paljon ottanut vastaan itselläkin semmoista, että kun sä katsot jotain leffaa, jos on saanut hyvääkin, joku on tykännyt siitä, ja kun mä itse rupean katsomaan sitä, niin mä saatan itse löytää sieltä pikkusen asioita, mikä niin kuin mua on silleen, niin kuin, I didn't like that much that one. Mutta mä oon kuitenkin ollut silleen, että you know what, it was a great experience, but not what I was expecting. Ja näistä leffoista, mitä mä laitan, niin täällä on muutama semmoinen, mikä ei ole ihan mun suvuisikki, mutta osa näistä on kuitenkin päässyt mun top 100 listoille ainakin. Mutta mä oon kokemuksienkin mukaisesti. Siirrytään sitten vuoteen 2014 top 10 listaan 10. elokuva Kubo Samurai -seikkailu. Mä olin silloin me mentiin silloin siskonkaan katsoa Jypin peliä tuonne Jyväskylän seutuville ja me ajateltiin, kun me tultiin sinne aika ajoissa ja peliaika oli vielä semmoinen muutama hintsunen tunti odottaa sitä, niin mä ajattelin, että hei, mennä katsoa leffa. Ja me mentiin katsoa Kubo Samurai -seikkailu. Ja mä haluaisin nähdä tämän, koska mä tykkään stop motion -animaatiosta, mä tykkään muutenkin animaatiosta, vaan semmoista, missä oikeasti on hyvä pointti olla olemassa, ja mä tykkään hahmoista jne. Ja jälleen kun siinä vaiheessa, kun istuttiin salille ja Kubo alkoi, mä rupesin itkemään. En sen takia, että oli hieno päästä katsoa leffaa, vaan miten kaunista tämä leffa alkoi. Mä olin se, että this is so beautiful. Mä viihdyin tämän leffan parissa, mä tykkäsin animaatiosta, Laika Animation Studios on tullut mun suosikki studio animaatioelokuvista tai tekijöistä. Ja mä muistan, kun tää leffa sitten loppui, niin mä sain semmosen niinku fiiliksen oikeesti puoleen ja toiseen, että mä oikeesti vaan niinku sain tästä niin hieno fiiliksen tästä leffasta, että siitä tuli mun 14 vuoden paras elokuva, mikä mä näin sinä vuonna. Siinä samana vuonna taas muistuksen tulla Grand Budapest Hotel, mutta se taisi tulla vähän myöhempään. Mä näin sen sitten myöhemmin joskus vissiin DVDn kautta. Ja siitä se kuitenkin sai sijansa tyyliin, niin se taisi olla visiolla 2, koska mä tykkään Wes Andersonin elokuvista, mutta tää oli kuitenkin semmonen, millä mä niin lämpäsin enemmän. Ja ihan mahtava leffa oikeasti itsessäänkin. Tää on hyvin tehty stop motion -tyylisestä, mutta se alku oikeasti oli mulle silleen, että I am crying this movie. Niin kun mä pääsin siihen alkupismaan silleen, että this is so beautiful movie to look at. No sitten numero 9 on Eddie the Eagle, ja normaalisti biopic-leffat on semmoista niin sanottua, että hei, tää kaveri oli olemassa, tai on olemassa vieläkin, tehdään tästä henkilöstä tarina, mutta millä tavalla tää tehdään tää tarina sitten. Ja melkeinpä joka ikinen biopic, mitä on tehty elämän varrella, on se, että tässä on henkilö tai henkilö, millä tää tilanne on tapahtunut, ja vois vähän tätä tarinaa muokata, mutta semmoiseen malliin, että se voisi olla myöskin hyväksyttävä laittaa teatteriin asti. Ja mä oon itse semmonen suuri urheiluelokuvien ystävä. Eikä pelkästään vaan sen takia, että niitä on hieno katsoa ja hieno olla silleen, että yay, you can go with this one. Vaan se, että jokaisella hahmolla tai tosielämään henkilöön perustuvalla ihmisellä voisi olla semmonen niin kuin
et se oikeasti kiinnostaa sen henkilön kohde tai targetti sitä urheiluuraansa varten. Ja Edith Eagle oli semmoinen, koska mitä vertaa tätä leffaa Matti-leffaan? Matti-leffa kertoo vaan siitä, mitä Matti Nykänen oli pressin mielestä, mutta se leffa oikeasti mun mielestä antoi tosi vääristävä kuva Matti Nykästä. Varmaan joidenkin mielestä se on näin, mutta I can see why that movie was made. Eniten Eagle tosissaan kehiteltiin muutamia vuosia mukana, muun muassa oli pääosan rooleihin Rupert Grint tai Steve Coogan, mutta muun muassa kuitenkin Taron Egerton, mikä nykyäänkin on semmoinen tosi iso nimi elokuvissa, niin oli mun mielestä oikeasti oikea valinta tähän päärooliin. Ja Eniten Eagle tosissaan on hyvin semmoinen pehmusteellisesti, semmoinen hyvin varovaisesti tehty elokuva, että tässä ei kerrota tosissaan tosielämän tarinaa, mistä Eagle sai niin tämmöisen innon lähteen näihin kisoihin mukaan, vaan se, että hän ei lähtenyt tekemään semmoista tavoitetta niin ainakin tämän elokuvan mukaisesti, että hän lähtisi voittamaan tätä tilannetta, vaan se, että hän halusi kokeilla tätä mäkihyppyhommaa. Elokuva on tosissaan vähän semmoinen underdog-elokuva, mitä on tehty tosi aikaa sitten myös yli niin kelkkojengi tai näitä muita on samanlaisia mestarit tai tämmöisiä näin. Niin tämä kokemus oli itselle silleen, että se on semmoinen pikkuinen sali ja siinä taisi olla vissiin äiti ja poika. Ja mä veikkaan, että se poika taisi puhua saksaa enemmän mitä suomea taisi puhua. Niin äiti joutui tulkkaamaan vähän väliä sille sitä puhetta. Mä sanoin, että no joo, okei, mielenkiintoista. Siitä onko sitä tullut mitään ärsykettä ainakaan meikäläiselle. Mutta mä olin pari riviä niitä yläpuolella, ja siinä taisi olla muutakin ihmisiä taisi olla kanssa siellä paikan päällä. Eli ei siellä kovin niin paljon ollut sitä leffaa kohtaan porukkaa katsomassa. Mut mä olin kiinni leffassa, mä olin siellä, this is a lovely movie to watch, ja siinä vaiheessa, kun leffa pääsee puoleen väliin ja Edith niin pääsee sinne ison mäkeen juurelle. Ja se on siinä ison mäen juurella, mikä oikeastaan se tavoite, mihin niin pitäisi tavallaan niin päästä niin tässä silleen niin rankingista. Ja tämä leffa menee vähän semmoista omaa tahtia. Tämä ei ole semmoinen niin akkuraatti tietenkin kuitenkaan, mutta on kuitenkin semmoinen mielenkiintoinen tarina siitä, miten oikeasti miten niin kuin pienellä määrällä oikeasti voittaa saavuttaa semmoisen tavoitteen, mikä on oikeasti mahdotonta ilman vaan silläkin, että osaat sitä oikeastaan lajia edes harrastaakaan. Oikein elämän Edwards tosissaan osasi harrastaa tätä lajia, kuten mäkihyppyä, se on kuitenkin sitä trennostaa varten. Mutta kuitenkin tämä leffa tekee niin kuin semmoisen kuvaan tästä Eaglesta, tämä Edwardsista itsestään, että se on semmoinen aikamoinen kömpelö, mutta se on kuitenkin pelkkä vaan fiktion makua. Mutta se kokemus. Kun tämä leffa tosissaan pääsee siihen puoleen, kun Edwards tosissaan menee sinne isolle mäelle ja musiikki rupeaa soimaan, mulla heräsi tunteet pintaan. How much this guy had to do to get this level? Ja kun se tulee se hyppy ja se tekee sen loikan ja pääsee siihen sinne tasaiselle pinnalle sitä mäestä ja näkee tuloksensa ja innostuu siitä, niin se on oikeasti semmoinen fiilis, mikä mulle toi helvetin hienon lämmön sydämen sisälle. Mä olin tosi onnellinen hänen puolestaan, vaikka kuitenkin elokuva on fiktiivinen, mutta se, että holy shit, that was awesome. Ja jopa leffan loppupäässä, ennen kuin leffa kun alkaa, niin me tavallaan nähdään Edwardsin hänen isänsä suhteen silleen, että hän ei oikein tykkää sitä, mitä hänen poikansa haaveili, koska hän pelkästään hänen poikastaan tulee pelle niin sanotusti muiden keskuudessa, koska he kinda is, mutta ei niin kuin silleen tyyliin, että he's a clown, vaan niin kuin silleen, että don't embarrass yourself, boy. Niin se leffan loppukohtaisesti, kun se pääsee pois sieltä lentokentällä näkee isänsä sitten ja miten isänsä oikeasti oli tyytyväinen poikansa lopputulokseen, niin I bawled like a baby man. It was so the fuck moment oikeasti. Mutta Edith Eagle oikeasti saa mulle helvetin hieno fiiliksen, kun mä aina katson sen, ja se on oikeasti se loppukohtaisen fiilis, niin kuin, että hits there man. No sitten numero 8 on tavallaan kanssa samanlainen tapaus. Mutta nyt kuitenkin mennään supersankarin rintamalle hetkeksi aikaa. Ja MCU on tosissaan nyt ollut
viime aikoina vähän semmoinen hiljaistasoinen elokuva kautta sarjan tuotanto. Nyt tykyään tosissaan Loki pyörii keskiviikkoisin ja myöskin tulevat sarjat sitten sieltä edustalta kanssa sitten pyörii keskiviikkoisin, eli keskiviikon uusi perjantai kaikille MCU-faneille. Ja mä oon nähnyt aikalailla kaikki, melkein kaikki MCU-leffat teatterin kautta. Siitä lähtien, kun mä näin Thorin, ja sen jälkeen mä rupesin katsoa kaikki MCU-leffaa teatterin kautta, joista pari semmoista löytyy tässä listalla, mutta en kerro missä kohtaa vielä. Ja Guardians of the Galaxy-elokuvista mä tykkään tosi paljon ensimmäisestä, koska se oli mun Star Wars. Mä oon nähnyt aikaisemmin Star Warsin, mutta mä oon joskus VHS:ltä, DVD:ltä tai joskus jopa Blu-rayn kautta, mutta silloin oli kuitenkin semmoista, kun mä oikeasti, musta tuli Star Wars niin semmoinen. Mä tykkäsin niistä leffoista. Nykyään mä oon kyllä fani, mutta en ole semmoinen fani, joka niin kuin, tavallaan tietää kaikesta loreista, hahmosta, niiden maailmasta ja bla bla bla. Vaan niin kuin enemmän silleen, että I can experience those movies and analyze them and just say why they're so good in so many people's hearts. Joillekin mielestä on silleen, että it's a good movie, it's a good series, mutta jotkut on silleen, että just space opera, oh god damn it. Anywho. Kuitenkin James Gunn ja MCU tosissaan sitten päättäväiset jatkovat sitten galaksien vartijoiden aikaa sitten jatko-osalla, eli vuonna kakkosella. Ja mä menin tätä leffaa katsomaan niin kuin silleen tyyli, no ideas what will happen in this movie. What is gonna be the experience for this movie? Koska eka olin silleen niin kuin, oh, this was so much fun. Ja kakkosen, kun menin katsomaan, mun teatterikokemus oli, mä nauroin, mä ilakoin, mä olin siellä, this is so awesome. Mutta se, mikä teki tästä kokemuksesta semmoisen hyvin surullisen verraten, eli The Eagle oli tämän leffan loppu. Mä olin, että holy man. Se niinku tuli silleen, että damn. Sad ending. Eli niinku, of course no spoilers, mutta siis läpi leffan oikeasti mä olin niin kiinni kaikessa. Mä tykkäsin hahmoista, tarina oli siistiä, lavasteet komeita, visuaaliset efektit aivan nättiä, värikäs leffa kuin helvetti. Ja sit jostain kun mä syys siinä puolessa välissä, mä olin silleen, että mitenhän tää oikeesti nyt päättyy. Ja sitten kun se hetki tapahtui, mä olin silleen, että oh shit. Ja siinä vaiheessa mä olin silleen niin kuin, että that was another sad moment. I was like, okay, that's a really, oh, that's a bummer. Mutta sitten, kun leffa pääsi puoleen väliin, mä soitin sen tietyn kappaleen. Mä en muista sen kappaleen nimeä, mutta se oli semmoinen, hyvin semmoinen melodinen kappale, mikä niin kuin soi muutamalla parilla nuotilla. Joo, silmäkulmat kostui tässäkin kohtaa. Ja mä olin jotakin semmoista astetta vaille, niin kuin, että that's a perfect ending. Ja mä muistan, kun ennen kuin tämän leffan näin, niin Vin Diesel tosissaan näki tämän rough cutin tästä niin ennen tätä ensi iltaa. Ja siitä tosissaan liipisi MovieWebiin semmoinen kuva ja video siitä hänen reaktiostaan. Mä olin silleen, why is crying? What has happened? Niin kuin, is it a very happy ending? Mitä? Ja sitten kun itsekin sen näet, on silleen, niin kuin, oh my god, that's a sad ending, man. I'm not gonna cry. Ja kun mä itkin, niin mä itkin silleen, damn. Ja mä oikeesti olen ruvennut tykkäämään Vol 2 aika paljon. Ja eikä pelkästään sen takia, kun sinne Kurt Russell, vaan se on hieno paketillinen tarina siitä oikeesti, mistä Peter Quill on tullut, mutta myöskin se, että miten mitä asioita on tapahtunut muutenkin taustalla, ja se, että miten Michael Rooker oikeesti tekee leffan parhaan roolin. He nails this part so well. Totta kai meillä on Sylvester Stallone mukana ja kaikki muut mukana, mutta James Gunn knows heroes, he knows everything from teamwork, and he nailed this movie so well. Eli, I like it. No sitten numero 7. Split. Tämä ilmestyi 2016, oli väärin muista. Ja mä muistan, kun
mä tämän leffan kohdalla hieman semmoinen skeptinen, koska tämä on, no Shyamalan oli siihen aikaan vielä semmoinen aika, aika lailla semmoinen ohjaaja, joka niinku oli kaikkien semmoinen vitsien kohde, niinku, että what a twist, ja oli näin. Ja toki halusi kaiken tietää, mikä se twisti tässä leffassa on. Ja pelkästään leffan trailer oikeastaan oli semmoinen, että interesting premise. Mut sitten mä menin leffaan itse asiassa, oli semmoinen iso sali tulla Kinomikossa. Ja vielä siihen aikaan, kun se on nykyään sitten Kinohirvi. Ja istuin sinne tosissaan sinne salin penkille sitten. Ja leffa alkaa sitten ja fiilis oli pelottava. Mä olin silleen, että don't get scared, don't scare me that much. Ja sitten kun leffan loppukohtaus lähenee, mä kerron mitkä mun fiilis oli tästä kokemuksesta. Mä veikkaan, että on kertonut myöskin enemmänkin myös Chris Tuckman ja kaikki muutkin, mutta mä olin silleen, että oh, that was all about it. Eli jos nyt kaikki nyt silleen tietää, mikä leffa on Glass, ja mikä leffa oli Unbreakable. Unbreakable on mun kaikkein oikein suosikki M. Night Shyamalan-leffa. Tosiaan Shyamalan ei ole mun suosikkiohjaaja, mutta se on kuitenkin mun mielestä hänen paras elokuvansa, koska se on niin simppeli, ja siinä on vähemmän semmoista, mitä Shyamalan aikaisemmin on kuitenkin harrastanut. Ja tosissaan tämä leffan loppu oli semmoinen, että mä nyt hieman niin kuin siinä, aika paljon siinä alkupäässä rupesin miettimään, että joku tähän leffaan kuitenkin saattaa yhdistää, mutta mikä leffa se voisi sitten olla. Ja siinä vaiheessa, kun yhtäkkiä leffan tämä lokaatiopaikka tästä vanhasta eläintarrasta siirtyy kahvilaan, mä olin siellä, että mitäs kahvilassa tapahtuu, mitä tää tapahtuu. Kamera hitaasti liikkuu päätötiskiä kohtaan ja mies lukee menua. Mä olen silleen, että wait a minute. Ja sitten kun se menu tulee tälleen pois, Bruce Willisin lärvi tulee esille. Mä olen silleen, että oh shit. Mä olen, että what the hell. Shyamalan ennen tätä leffaa teki muun muassa Last Airbenderin ja The Visitin ja oliko vielä muistaakseni Happening tasolla yksi, ja se teki niinku siihen aikaan, kun se pääsi oikeasti vielä jyvänä niinku ohjaajana taidossa, mutta sitten se rupesi niinku oikeasti tehtaalle meistä twisti-hommia. Ja Last Airbender taas oli se viimeinen leffa, minkä se teki ennen tätä leffa. After Earth, mä en vielä siitä katsonut, mutta anyway. Mutta se on kuitenkin Will Smithin projekti jotenkaan. Forget about that one. Niin, siinä vaiheessa oikeasti, kun tämä paljastus tuli, mä olin silleen, damn, you nailed this one, so good. Ja mä poistun salista, ja mä katsoin sen julisteita uudestaan siellä aulassa, ja siinä vaiheessa mä niinku honaan sen, että tässä on pieniä halkeamia. Miksi mä oon tää aikaisemmin tajunnut? That was a very good twist, ja teatterikokemuksena jotain semmoista, että damn, that was so much goodness. No anyway, sitten siirrytään toiseen pelottavan elokuvaan. Numero 6, Paranormal Activity 3. Mä näin ensimmäisen vähän eri kautta, toisen mä näin joskus DVD:ltä aikoja sitten, mutta kolmosen mä näin sitten teatterin kautta. Ja mä muistan, kun mä olin siellä mun friendikaa entisellä painitolla, missä oli nykyäänkin, missä oli Kinomikko siihenkin aikaan. Ja siihen aikaan tosissaan sitten pyöriteltiin vähän kaikenlaisia elokuvia. Ja mä olin siellä muun muassa joskus apupojan hommissakin. Joskus saadettiin ihan käydä leffoja kanssa katsomassa silleenkin, että näytettiin ihmisille niitä. Niin, ja se oli myöhäisiltaa, teiniä lappas sisälle, semmoinen muutama päällinen porukka sitä sinne. Ja totta kai kun teini tulee katsomaan kauhuleffa, niin totta kai tytöt kirkuu kuin hyenät ja pojat on silleen. Anyway, mä en tiedä yhtään teinistä nykyään mitään. Anyway, mä olin itse tosissaan silloin
Mä taisin katsoa tämän silloin itsekin salissa, mutta mä en tainnut muistaakseni istua missään penkillä. Mä taisin olla siellä ylälehterillä silleen, mihin me saatiin mennä. Ja mä olen aivan kakatossa oikeasti. Ei silleen niin tyyppi, mun piti tarkistaa, vaan silleen, niin kuin, this movie is so scary. Ja ensimmäinen kunnon säikky tuli, kun se emäntä meni sinne komeroon ja tulee se hirveä maski. Ei saatana. Se oli niin hieno efekti oikeasti. Niin kuin, that was a boss move, man. Ja mut sit siinä vaiheessa, kun leffa niin kuin silleen pikkuinen etenee, pikkuisen tulee. Ja siinä vaiheessa, kun oli siinä muistaakseni se vaihe, kun ne tytöt pitää jotain, mennä tee hetkeä niin kuin jossain, se niitä siinä yläkerran, pikkuisen semmoisella tasolla siellä yläkerrassa. Ja ne lastenhuone on semmoisessa aika mielenkiintoisessa kohtaan, silleen niin kuin, this is actually a very interesting location. Niin siinä vaiheessa, kun mä katsoin sitä leffaa, niin se tuli se kohta, missä toinen niistä pikkuisista tosissaan niin törmää tähän Tobiin, tähän kummitukseen tai sen poltergeistiin. Ai jumala, joutui oikeasti, kun se törmää siihen, mä olisin, oh shit. Ja sit se niin retuuttaa sitä tyttöä ja sitten, oh my god, that's so. Mut sit se tulee näitä yökohtauksia, esimerkiksi niin tyyli se, missä toinen näistä tytöistä kokeilee, että onko se Tobi siinä paikan päällä, se heittää sen peiton, sen murston, se Tobi-hahmo siihen, niin okei, okay, that was scary. Mutta mulle pelottaminen hetki oli kuitenkin kaksi asiaa mulle tässä oli pelottavaa. Elikkä kokemuksena silleen sanon, että mä en normaalisti nykyään kauhuleffassa ole silleen niinku I don't get scared, vaan niin vaan silleen niinku, että don't go there. Tai niinku silleen niinku, it's gonna be a jump scare. Mä inhoon niitä, mä en tykkää niistä yhtään. Koska ne on halpoja säikäytyksiä. Mut kuitenkin tässä leffassa oli kuitenkin pari semmoista tosi tehokasta niinku tyyliä, että that's very inventive. Mua pyörii tällä hetkellä tuuletin tuolla takana. Miksi? Koska kylmuus. Niin leffassa tää sijoittui vuoteen 90 jotain, oliko 97, 8 jotakin taas olla aikoja ennen tätä ensimmäistä leffaa. Ja ne käyttää siinä tuuletin kameraa. Joka on semmoinen aika kätsynlainen kamera tosissaan, ja ne laittaa sen tuulettimen kiinni sen kameran, että se niin näyttää tilanteita. Ja se on niin hieno, kun se kulkee niin hitaasti se kamera paikasta paikkaan, niin kuin tyylis, niin kuin siinä on monta tämmöistä kohtaa, missä niin kuin, tavallaan nyt katsoakin vähän silleen ketkutetaan, kun se kohtaa siellä. Mutta siinä vaiheessa, kun ketään ei ole paikan päällä, ja sitten se keittiö niin kuin, tavallaan niin kuin, on lähtenyt itsestään lentämään niin kuin tyyliin pöytinen kaikki ne, creepy, mutta viimeistään se pelottavin hetki tosissaan leffan lopussa oli se, kun tämä perkotusessa sitä pakeni sieltä talosta ja ne menee tuonne, onko muistaakseni niiden mummon luokse tosissaan sinne kauempaan maalle ja siellä niinku rupeaa tapahtumaan semmoisia scary shit ja oikeastaan niinku, että damn man. Eli se oli niinku semmoinen, mikä mulle niinku jää tosi, niinku, tosi hyvin sille mieleen näistä kauleffoista. Mutta sitten tulee semmoinen kauleffokokemus, mikä tavallaan tämä ei ole tavallaan mikään kauleffa, tämä on näitä fan footage juttuja kanssa, mutta tämä oli semmoinen, että niinku poistuttuamme teatterissa mun silloisen tyttökaverin kanssa, niin me ei puhuttu paljon mitään. Mentiin vaan paikalliseen baariin, otettiin siellä peet huikata, mentiin siellä hänen kämpille ja oltiin vaan, että it was a good movie. Scary? Yeah. Eli kyseessä on Cloverfield, jota markkinoitiin semmoisena hyvin niin kuin salaisena elokuvana. Tämä J.J. Abramsin juttuja siihen aikaan oli. Ja mä olin silleen, että no, men kokeillaan tätä leffaa. Ja kun sä meet leffaa teatterin sali, jos sä oikeasti haluat poistua salista, niin on aina totta kai valinta siinä mielessä, mutta tämä ei ollut mikään hieno valinta. Samassa salissa käytin katsomassa aikoja sitten myöskin Juno ja Sweeney Todd samalla ja myöskin samalla paikalla myöskin Menetetty maa, mutta tämän näkeminen soi myöhäisiltaa kellotasolta päälle 8 aikaa tasolla siihen aikaan. Tämä leffa on tosissaan kauan kestänyt, mutta siinä vaiheessa kun tämä koko hirviö epos alkaa sen leffan siinä keskivaiheella, mä olin siihen, että no tää on aika mielenkiintoinen, mutta siinä vaiheessa, kun ne meni sinne yhteen tunneliin, missä tulee niitä jumalattoman kokoisia, niitä avaruusottioja siellä. Okei, mä olin siinä vaiheessa niin kuin, että okei, this is getting really scary for me. Mutta se hetki, mikä teki kokemuksen silleen niin kuin pelottavan, ja se teatterissa, kaikille ihmisille siellä koko meillekin, niin
oli se, kun ne luulee, että se hirveä vuodettu, kun semmoinen iso sumu näkyy siinä kaupungin puolella. Mä olin siihen aikaan semmoinen, että mä en osannut oikein kunnolla predikoida, mitä tapahtuu seuraavassa leffassa. Ja siinä vaiheessa, kun se Cloverfield Monster tulee sieltä ulos, mä olin Jesus Christ. Ja leffa loppuu sitten siihen, niin kun poistuttu sissaan salista, mun siinä on se tyttökaverin kanssa. Me ei puhuttu oikeasti mitään. Me poistuttiin salista, oltiin hiljaa, katsottiin oikeaa maailmaa. That really got me. Ja mikä takia tämä on sitten viidentenä? No vaikka mä niin Activity 3 oikeasti sain sen kunnon säikytykset lisää, mutta tämä oli kyllä semmoinen ensimmäinen kunnon säikytys, mikä niin oikeasti jäi sille ikimuistoisesti mielen oikeasti. Mutta nyt siirrymme pois pelottavista asioista ja menemme sitten neljään eri elokuvaan, jotka on meikäläisille ollut semmoisia kokemuksiakin, että ne on hyvä oikeastaan omistaa myöskin hyllyssä asti. Numero 4 on Mission Impossible Fallout. Ja se oli silloin mun syntymäpäivä, kun kävin katsomassa tämän näin, ja 2018, eli mä olin silloin ollut jo 30. Onko mä silloin ollut 30 jotain siihen vaan siinä vaiheessa olla, tai vähemmänkin. En muista niin tarkkaa ikää siinä vaiheessa. Mutta sitä ei pystytty näyttämään Kino Hervin tuossa pienemmässä salissa, kun se ei oikein toiminut se systeemi siellä ollenkaan hyvin. Ja sitten siinä vaiheessa, kun se ei tosissaan lähtenyt pelaamaan sitten, niin tämä omistaja sitten tosissaan huikkasee silleen semmoisen henkilön, että ne oikein, jotka haluaa jäädä, niin me voidaan näyttää tämä ykkösalli sitten vähän myöhemmin, kun toinen leffa loppuu. Ja mä olin siinä vaiheessa, että I don't want to ruin my birthday, this is going to be my birthday present, a movie, to see a movie in a movie theater. Ja mä odotin siinä kärsivällisesti. Mä oon silleen niin kuin, että okei, leffa loppu, mä pääsen kattoon tän. Ja mä menin sen saliin sitten, jossa tosissaan mun synttäripäivä oli ja eväät oli mukana. Ja päästiin sitten sinne salille sitten ja mulla oli se suotu. Lisäksi tuli siinä toinenkin tyyppi kanssa mukana. Ja mä en tiedä oikeasti mitä mä voisin kuvailla mun fiiliksiä, mutta kaikista Mission Impossible-leffoista, minkä mä oon nähnyt teatterissa protokollista eteenpäin, Korjan kolmosta eteenpäin kanssa, niin tää oli semmonen, mikä niinku todellakin laittoi sukat pyörimään jalassa. Mä olin koko ajan semmosessa adrenaliini, niinku semmosessa ryöpytyksessä oikeesti. Mä pysyn oikeesti paikallani, koska mä olin niin messissä tämän leffon kanssa. Mä nautin toimintahetkistä, mä olin niin fiilisissä oikeasti, että mä en oikeasti ole mitään muuta leffaa näin mun synttäripäivänä niin kuin virallisesti kuin pelkästään tämän leffan. Ja tää oli jotakin semmoista, mikä niin kuin oikeasti sai meikäläisen niin kuin tosi hyvän fiilisen tunteen. Samaisena vuonna kyllä mä kävin katsoa myöskin Bohemian Rhapsodyn, mutta se oli kuitenkin semmoinen leffa, mikä oli henkilökohtainen nähtävä, koska mä tykkään Queenista tosi paljon. Mutta tää kuitenkin menee sen edelleen, koska tämä oli niinku semmoinen hetki, mitä oikeastaan niinku muistaa niinku lämmöllä. Se, että mä oon nähnyt synttäripäivän yhden hienommista action-leffoista, mikä mulla on oikeastaan semmoinen mun suosikki, ja jota mä arvostan ihan helvetisti. Joidenkin mielestä tämä voi olla semmoinen aika kohtuu ok, mutta mä oon oikeastaan sitä mieltä, että tämä on mun mielestä sarjan paras. Mutta tosin tällä hetkellä kuitenkin mun mielestä sarjan paras näistä Mission Impossible-leffoista Rogue Nation. Mutta Fallout kuitenkin hyvin kiipeä siinä vierellä mukana, koska se mikä Rogue Nationissa on niin erikoista on se, että se niinku tavallaan aloitti se McQuarrien trilogian systeemin, kun taas se sitten Fallout niinku tavallaan meni hitus eteenpäin. Sain nähdä mitä tässä seitsemännessä osassa sitten tapahtuu, mutta seitsemännessä osassa. Että sain nähdä mitä sinne sitten tapahtuu, mutta mä kuitenkin toivotaan kuitenkin sitten tää uusinkin semmonen viittävä paketti, mutta Mutta Fallout kuitenkin jäi semmoisen niinku fiiliksenä, että a great, great film oikeasti. No sitten numero 3, mennään kahdella elokuvalla ja kummatkin liittyy toisensa niinkin hyvin, että toinen oli jonkun aikaa yksi näitä
kovimpia lipputulokseen pitäjiä ennen kuin sitten Cameronin nämä avaruussiniset kissat tulee sitten uudestaan viemään senkin paikan, mutta anyway. Eli kyseessä on Avengers, Infinity War sekä Endgame. Ja muista tuli MCU-fani vasta kun mä näin Winter Soldierin. Mä olin siinä vaiheessa niin kuin jo MCU-fani, eli koska tosissaan Avengers, Iron Man 3, oli semmosia leffoja mitä mä vaan katsoin. Viimeistään Winter Soldier oli semmonen niinku, että this is something special, this is something new that Marvel is gonna do in their movies. Ja silloin kun nämä uudet leffat se tosissaan ilmoitettiin, tää Infinity War ja Endgame, niin tää oli semmonen fenomenon hetki oikeesti kaikille, että joka ikisen maailmassa, ketkä oli MCU-fani, piti oikeesti nähdä nämä leffat teatterissa, ja mä kävin katsomaan nämä kummatkin teatterissa. Ja kokemuksena voin sanoa sen, että niin kuin tyyli kun Infinity War loppui, niin mä muistan, kun mä otin silloin, se oli silloin tosissaan kinohirveä siihenkin aikaan vielä. Ja korjaan kinomikko, joo se oli siinä aika vielä kinomikkotasolla, joo. Ja leffa tosissaan sitten niin oli, jompikumpi, anyway, niin oli siinä päätöspisteessä sitten ja kun Thanos sitten tekee sen kuuluisen nappautuksen, niin porukka rupeaa niin hävin tuhkana ilmaan. Kaikki on silleen, niin kuin, mitä tässä tapahtuu oikeasti. Ja kun leffa loppui, koko sali, siis I'm not joking people, koko sali oli oikeasti ihan tuppisuunnan. Kukaan ei sanonut kenellekään mitään. Me katsottiin sitä tyhjää ruutua, mustaa ruutua, mihin tulee semmoisella normaalilla teksteillä näitä näyttelijöiden nimiä ja ohjeja ja kaikkea tämmöisiä. What happened? Se oli niin kuin olisi ollut oloi, niin kuin olisi ollut tyyli, niin kuin olisi ollut hautais siinä vaiheessa oikeasti. Ja totta kai, joka ikipuolella internettiä, kaikenlaisia fanisivuja myöten, joka ikinen spekuloi, miten tämä jatkuu. Mä olin yksi niistä siinä vaiheessa niin kuin aikana noin, olisiko ne happen? Ja mä tavallaan rupesin sitten yhdistelemään asioita, niin koska Captain Marvel tuli, kaikki sitä voi päätellä silleen, että hei, what's gonna happen next. Samoin myös Thor Ragnarok taisi olla siinä, ei korjaa, ei ollut, se oli toi. Mä en muista mikään näitä, tää oli vielä silleen, niin, mutta taisi olla kuitenkin Captain Marvel taisi olla ennen. Ja niin, Marvel ja sitten toi Ant-Man ja Wasp, just niitä sitten ennen. Ja oli niinku semmoinen niinku fiiliksen pohja oikeasti koko ajan pään päällä silleen, että miten tämä oikeasti voisi jatkua. Ja siinä vaiheessa, kun muun muassa Black Panther tosissaan tuli 2018, se ei tullut ihan kaikkien mieleen, mutta mä tykkään sitä kuitenkin. Se on semmoinen erikoinen supersankarileffa, missä ei ole supersankari päähahmona, vaan hallitsija niin sanotusti. Se on niin kuin James Bond, mutta with, you know, African people, whatever. Anyway, niin okei, sanotaan näin, että vaikka, että Marvel-elokuva ja James Bond-elokuva. No niin, sanotaan näin suoraan. Ja prediktioita tosissaan tein, että miten tämä voisi päättyä, tämä koko homma sitten, että tätä tehtiin leffoa, tehtiin jotain 22-23 vuotta, tehtiin tähän asti. Ja no ainakin sen voi sanoa, mitä leffan aikana tapahtui, ennen kuin leffa jatkettiin. Se oli semmoinen pieni sairauskohtaus, mikä tuli niin kuin ihan sinne out of nowhere. Ja siinä vaiheessa, kun sali oikeasti niin kuin hiljentui silleen sitä hetkeä. Ja mä niin kuin tavallaan mä taisin olla siinä vaiheessa vähän liian itseni kanssa liian kärsimätön, koska mä olisin nähdä sen leffan. Kun mä olin silleen, että hei, it's only a movie, this is real life. Ja mä seurattin sitä hetkeä sinne koko ajan. Ja kyllä siinä pikkusen aikaa niin kuin vähän tottumusta kesti katsoa sitä leffaa sitä eteenpäin, mutta sitten kun se vähän laantui se fiilis, niin tuli tilanne siitä, niin sitten päästiin katsoa sitä leffaa sitten kunnolla. Ja mä olin tuohon aikaan oikeasti semmoinen, mä oon nykyään vähän semmoinen malttamaton niin kuin kaikkien supersankarileffojen suhteen, että kyllä missä on kyllä. Mutta Endgamein kohdalla mä olin silleen, niin kuin, I was really hopeful to see something I have never seen in a superhero movie ever.
Ja se hetki, mistä mä nyt puhun, mikä oikeasti mut sai todellisen tunnen myrskyyn. It was the moment, kun kaikki sankarit aikaisemmista universumista, tai kaikista niistä universumista, mistä ne on poistettu sen Thanoksen snapautuksen avulla, ne tulee kaikki sitä Doctor Strange luomista aikaportaaleista, se tulee koko porukka sinne rivineen kaikkinen. Ja Chris Evans, okei, no mä voisin myöntää siinä vaiheessa, kun Chris Evansin Captain America saa käsinsä sen Thorin vasaran Mjölnerin, people freaked. Mä olin silleen, oh, holy shit, that happened. It happened. Oh my god. Ja tosissaan siinä vaiheessa, kun se koko porukka linjautuu siihen sitten, että onko se armeija kohtaa. Ja siinä vaiheessa Chris Evans sanoo, Avengers assemble. Ja ennen kuin sitä hetkeä, kun sitä porukkaa tulee, mä olin silleen, että siinä vaiheessa, kun Sam sanoo, että on your left, mä olin silleen, happened. Sitä portaa ei rupea tulemaan aikaa puolelta, sitä porukkaa rupeaa lappamaan sen. Mä oon, oh my god, this is so beautiful. Mä rupesin oikeasti itkemään kunnon mies kynnet oikein siinä vaiheessa, this is so beautiful. Se porukka rentautuu siihen, niin kautta merkitään siihen keskelle. Avengers, assemble. Ja se porukka lappaa sisälle ja mä oon, oh my god, this is so what I wanted for this movie to surprise us. Ja joo, siinä vaiheessa kun Tony kuoli, niin it was a sad moment. I was like, you know what? It all began from Tony. It all can end with Tony. Se oli niin kuin semmoinen fiilis oikeasti, minkä mä sain niin kuin semmoisellaan esille itsestäni, että mä en ole, koska mä tykkään sarjakuvaleffoista. Jos mä en ole lukenut lähdemateriaalia, niin mä en sit siinä niin kuin silleen paljon ymmärrä mitään, mutta Endgamein kohdalla oikeasti niin kuin oli semmoinen fiilis koko, että I really gonna remember this the rest of my life. Ja Endgamein fiilis oikeasti jää niin kuin semmoisena teatterikokemuksenakin, että I laughed, I was excited. Ja se leffan alkupuoli jälkeen sellainen tosi niin kuin sellainen downer, että hei, minkä takia oikeastaan aloittaa näin synkästä tilanteesta, mutta se kuuluu osaltaan tarinaa ja voi sanoa oikeasti siinä käsiteltiin tosi raskaitakin aiheita, niin kuin tyyliin, että miten tämmöisen asian kanssa hoidetaan nyt, kun Thanos on pistänyt koko maan melkein käytännössä katsoen suukutilaan, koska you know, se hanska. Mutta Endgame kuitenkin siinä mielessä oli myöskin just sen yhden tietyn asian takia mun suosikkia, koska mä tykkään aikaan matkustuselokuvista, T2, T1, Back to the Future-trilogia. Ja siinä vaiheessa, kun tämä tuli sitten vastaan, tämä Endgame, niin mä muistelin siinä vaiheessa, niin kun tosissaan leffasta lähti alkuun, niin niin kuin leffa tosissaan, mä prediktoin siinä vaiheessa, että se on jotakin aikaan matkustusta rupeaa olemaan tähän leffaan. Ja niin sitä kuitenkin oli, ja voin sanoa, että se oli semmoinen, että jes, ne menee eri paikkoihin, mutta minne paikkoihin, ne oli semmoiseen hetkeen, että the perfect moments to visit. Ja nyt kun Loki pyörii tosissaan sitä Disney Plusalla, ja siellä aukistaa vähän tätä tarinahommaa, niin nyt jos oikeasti meinaatte katsoa tyyli vaikka Thor Dark Worldin, tai Endgamein, tai Infinity Warin, tai Avengers ja kaikkea tämmöisiä näin, niin the timeline is gonna get so much different right now. Mut joo, sitten nämä kaksi jäljellä. Näiden kahden kohdalla oikeasti mä painin sieltä tosi paljon, että kumpi oli se parempi kokemus. Ja numero kakkonen on The Dark Knight. Ja mä oon suuri Batman-fani. Mä rakastan tätä Batman-hahmoa. Mutta aina kun puhutaan siitä, että rakastako ihmisen Batmania vai mitä, niin mä oon semmonen, että kun puhutaan Batmanista puhutaan vaan sen takia, koska se on niin ikoninen hahmo. Mutta mulle itselle pelkästään se koko Bruce Wayne olemus oikeastaan on se tärkeämpää, koska hän on se Batman. Tyyli niin kuin Spider-Manissa se on Peter Parker ja Wolverineissa se on Logan ja suhkut muitakin kanssa löytyy. Mutta kuitenkin Spider-Man oli mulle kanssa semmonen juttu pitkänkin aikaa, mutta kyllä se kuitenkin Batman on semmonen the number one superhero movie, niin kuin superhero mulle niin kokonaisesti. Ja siellä vaiheessa, kun Christopher Nolan oli semmoinen alkuperäinen tai uusi semmoinen nimi, joka tekemään Batman-leffaa,
ensimmäinen Batman Begins tosissaan ei sanonut muuta lempöä sitten ollenkaan. Mä olin niinku silleen, että mitä tää on, tää ei ole Batman yhtään. Tässä on jotain high-tech juttuja ja toi oli Alfred ja missä on nämä muut tyypit ja tylsiä pahiksi. Mä olin, this is not my Batman. Ja sitten kun tää Örtari ilmoitettiin ja kaikki oli semmosessa hypeen virrassa oikeesti niinku mukana, että this is gonna be something different, this is gonna be something dark Batman. Mä olin, että olihan meillä synkimpi Batman paluussa, mutta niin kun se uudestaan katsoi, niin ei, that's so dark. Niin Yöritari oli just semmoinen, mikä niin oli mun kohdalla semmoinen, että this has to be something different than anything else I've seen from a Batman movie. Ja meidän piti kaverin kanssa katsoa tämä Batman Begins tosissaan tätä leffaa, mutta me löydettiin sitä paikallisesta filmtaunassa, kun mä olin Jyväskylässä paikan päällä kaverin kanssa. Ja samana viikonloppuna taisi olla tämä anime kautta Finkon, tai tämmöinen Skifikoni, niin tuolla Jyväskylän yhdessä koulussa taisi olla samalla viikonloppuna. Ja tosissaan me päädyttiin se viikko sitten niin tähän Batman-elokuvaan sitten. Ja mentiin tosissaan sitten salille, ja mä olin siinä vaiheessa, se oli sitä aika, kun mä oikeastaan olin sille elokuvien kohdalla, että I really want to see this movie because I like these kind of things a lot. Ja se on Jyväskylän sali, porukkaa tuli aika iso kasa, mun kaveri oli semmonen jumaton kaappi, se oli semmonen kaappi, käytännössä katsoin kaapin kanssa, tuun kaapin kanssa kattoo leffaa. En tosiaan sano nimiä, mutta tosi hyvä frendi, me ollaan nähty monen vuoteen, mutta se kuitenkin, me nähtiin joskus silloin pari kuutisen vuotta sitten nähtiin viimeisen kerran, ja se oli kyllä ihan jälleen näkeminen, koska oikeesti samalla fiiliksellä mentiin aina. Anywho, tosissaan niin tämän näkeminen oikeasti oli semmoinen, niin kun hetki kun leffa alkoi, itse asiassa mä olin nähnyt se alkupään elokuvan siitä, eli se pankkiryöstö mä olin nähnytkin jo tuossa netin kautta sen näin, koska joku, totta kai se liikattiin sinne tietenkin, ja se on semmoinen virallinen julkaisu kanssa sinne, niin. Mutta sitten siitä eteenpäin sitten koko leffa eteni semmoista tahtia, että niin kuin tyyliin, mä olin niin mukana pelissä, että siinä vaiheessa kokeri työntää sen kynän siihen gangsterikokouksen pöydän nurkalle. Se pistää sen yhden gangsterin pomon, niin turvamiehen kaverin niin sen pää läpi sitä kynästä, niin koko sali oikeastaan oli hiljainen. Mä olin silleen, että okei. Okay. Ja mä ainakin muistan sen tätä leffaa katsoessa, että kun leffa loppui, niin porukka taputti. Sen mä muistan. Ja tämä oli ensimmäinen kerta, kun missään leffassa oikeasti taputettiin, mikä mä oon nähnyt. Mutta tämä seuraava leffa, mikä tuo kanssa vastaan, oli myös samanlainen kokemus, mutta se kokemus itsessään on numero ykkönen, koska se leffan näkeminen itsessään oli jotain semmoista, mikä mä muistan ehkä pidempään kuin Yöritarin. Ja sitten tosissaan, kun Yöritari tosissaan ohitte, porukka taputti, ja mä niin olin niin tosissaan obsessioitunut tästä elokuvasta, että mä katsoin tämän monta kertaa putkeen teatterissa, sitten kun jälkeen DVD-tä ja Blu-raylta, ja mä muistan tämän lähes sanan sanalta tiettyjen hahmojen kohdalta, tyyliin niin Jokerin kohdalta ja kaksi naamaa ja jene. Ja edelleen mun mielestä, tai vaan mun mielipide, Yöritari on just niitä tärkeitä Batman-leffoja, mikä oikeasti niin tavallaan oli semmoinen kääntöpiste tämmöiseen uudenlaiseen aikaan tehdä supersankarielokuvia vähän niin kuin erilaisemmalla tavalla, niin kuin antaa semmoinen suunnan näytö, että hei, vaikka nämä on aikaisemmin tämmöisiä hauskoja hölmöjuttuja, niin ja oikeasti voidaan tehdä myöskin synkempiäkin niin kuin supersankarieleffoja, jos halutaan tehdä. Joo, jene. Että näin. Mutta sitten numero ykkönen tosissaan on sitten semmoinen leffa, mikä saattaa jo vähän ihmisiä kahtia, että minkä takia sitten Endgame tai tyyli Mission Possible tai kaikki muut tässä mainitut ja sitten mukana tässä listalla ykkösenä. No, tämä on vaan semmoinen henkilökohtainen arvio tässä vaiheessa, koska mun mumma ja pappa tosissaan, mummo tosissaan menehtyi viime vuonna. Mä täytin 18 ja siihen kaavalla oli kodin ykkönen esillä ja mä täytin 18 tosissaan ja mä halusin jonkun leffan synttärilahjaksi. Ja totta kai se oli saatava, mikä pyytää. Ja mä sain Kill Billin ensimmäisen osan ja kakkososan mä näin vähän sitä vähän myöhemmin.
Ja mun mielestä oli aluksi vähän epäröivä, että minkä takia mä katson K-18 elokuvaa tämmöistä näin. Mä sanoin, se voi olla hyvä. Ja kun mä sain sen leffan, niin mä en kattonut sitä. Mä vaan pidin sitä jonkun aikaa itsellä sitten. Ja mä taisin sitten jossakin vaiheessa katsoa se yksin ja mä olin, että mikä tää leffa on. Puttaako raaka leffa. Ja kyllä mä tuohon aikaan ennen katoin vähän raakoja leffoja, kuten Evil Deadit ja... Tai Evil Deadin ja sitten myös Robocopin katoin myös Totarekalli, mutta valitettavasti Robocopit ja Totarekalli leikattu, joten mä olin sille pettynyt, että oh my god. Not a good movies niin kuin siinä mielessä, niin kuin, että mä uskon, että se on vähän enemmän vertaa sitten, kun mä rupesin näkemään myöhemmin että toisenlaiseen versioita, mä olin siellä, damn. Niin tosissaan, Kill Bill tosissaan oli mun ensimmäinen niin sanottu Quentin Tarantino leffa, minkä mä näin sitten niin kuin, tavallaan kunnollisesti niin kuin loppuun asti. Ja mä sitten katoin siitä eteenpäin sitten muun muassa kaikki ne aikaisemmatkin leffat, mitkä se on tehnyt ja musta tuli joku semmonen fani tavallaan Tarantinon elokuvia kohtaan. Ja sitten mä olin siihen aikaan järven päässä silloin, se on ollut 9 vuotta tosissaan ja mä olin se oli perjantaipäivää ja siihen aikaan juttu niin Cannesistakin ja mä muistan, kun siihen aikaan mä ostin paljon episodia, mä en nykyään voi sitä ostaa, kun sitä oikein täällä koskella oikein näe enää lehtihyllyssä missään, paitsi eikä varmaan Sittarissa, mutta se on mun maku vähän kallista nykyään. Mutta ei kuitenkaan se, että mä tykkään lehdistä, vaan se, että in my opinion very expensive magazine now. Ja ja mä sitten tosissaan siihen aikaan myöskin käytin paljon kännykkää ja mä luin uutisia elokuvista ja haastatteluja kaikkea tämmöisiä. Mä olin koko ajan silleen kiinnostunut tästä uudesta elokuvasta, mikä Tarantino tekee, eli Inglourious Basterds. Ja sitä ennenhän tosissaan Tarantino teki tämän toisen osan tästä Grindhouse-elokuvasarjasta, eli Death Proofin, mikä on nykyään mulle semmoinen, not a good movie, mutta fine. Mutta tosissaan sitä Inglourious Basterds ilmoitettiin, ja tämäkin tehtiin mun tietysti kovalla syötöllä. Mä en muista missäkään joku episodissa antoi tälle hyvin negatiivisen arvion, se tämä tehtiin niin kiireellä, mutta I understand that one. Mutta mä kuitenkin niin olin siihen aikaan semmoinen leffadikkari, joka niin katsoi tosi paljon elokuvia. Joka on kertonut ja nostanut uusi elokuva, katsottu aina kaikkia. Mutta viimeistään Inglourious Basterds oli sitten semmoinen hetki, että vaikka mä taputukset tosissaan kohtasin yöritarvissa, niin se minkä taputuksen tämä sai oli aika pitkä. Ja sanotaan ainakin näin, että no, erämpään Studio 123 oli tosissaan teatteripaikkana ja menin paikan päälle, siellä oli porukkaa tyyli niin jossain kutsuversen sillassa ja ykkössali oli paikkana, paikka missä mä tykkäsin tosi paljon, mä tykkään aina ykkössaleista, mutta huonoja kokemuksia löytyy, kun on tämmöisen lasen. Mutta tosissaan niin päästiin sinne salille ja mä olin niin täpinä sitä leffan kohdalla, että mitähän tässä oikeasti tapahtuu seuraavaksi. Ja leffa alkaa ja mä olin silleen, että onpas mielenkiintoinen alku. Sitten meille esitellään Hans Landa. Interesting. Ja sanotaan näin sisällöltään muistojen kautta leffasta itsestään. Mä olin aika lailla silleen siinä vaiheessa semmoisessa tilanteessa, että mä en ihan kaikkea voinut muistaa leffasta siihen aikaan. Mutta se jotenkin oli niin hienoa katsoa tämmöinen näin komean näköinen leffa niin kuin Kankaalta. Ja kaikkinensa, mikä sitten tämän leffan aikana tapahtui, niin porukka nauroi. Porukka oli ihan niin kuin siihen tiivissä paketissa, mitä tapahtuu seuraavaksi, jne. Ja sitten kun leffa loppuu ja kaikki tietää, minne tämä päättyy. Se päättyy siihen, missä tämä Aldo Reini ja sitten tämän kaverin, mä en muista sitä näytteli toi... Mä en muista, kun sitä näytteli, se on tästä Office-sarjasta, jos näytteli, josta niin Landa makaa siinä ruuhikolla siinä metikossa sitten ja kaivertaan siihen sen niiden natsien symbolin siihen ohtaan kiinni. Ja siinä vaiheessa, kun Al Rain sanoo, että Judovich, this might be my masterpiece. Siinä vaiheessa, kun lopputekstit alkoi,
mä en ollut mikään niistä, joka taputti ensimmäisenä, vaan kun ihminen rupesi taputtamaan. Ja sitten loput salissa rupesi taputtamaan. Se oli semmoinen niin kuin kokemus, mikä niin kuin mulle jää sille hyvin mieleen, että joku leffa, joka se on jollakin tavalla onnistunut ihmisten keskellä, ja se on Tarantinon elokuva. Ja tämä niin kuin oli semmoinen uuden ajan alku, niin kun Tarantino lähti tekemään jotain toisenlaisia elokuvia, verrata niihin aikaisempiin, mikä oli tämmöisiä vähän niin kuin enemmän hänen tutumpaa niin kuin genereen, mutta tosissaan sitten tuli, Bassin jälkeen tuli tosissaan Django, ja sitten tuli Hateful Eight, ja sitten tuli tämä viimeinen, luultavasti viimeinen elokuva, eli Once Upon a Time in Hollywood. Eli niin kuin siinä vaiheessa Tarantino nämä uusimmat leffot on mun suosikkia, vaikka mä tykkään vanhemmista, Pulp Fiction on mun suosikki ehdottomasti, ja Once Hollywood on tosissaan mun suosikki kanssa, ja totta kai Jackie Brown on mun suosikki, ja Django osittain, mutta muun muassa Hateful Eight, mutta kaikille sinne tiedoksi kuitenkin, että vaikka mä tykkään Tarantinosta ohjaajana, mun mielestä hän on enemmän parempi käsikirjoittajana. Ja mies kun voitti tosissaan tuosta Djangosta ja Hollywoodista tosissaan parhaan alkuperäisen käsikirjoituksen Oscarit oli mun mielestä ansaittua. Mutta mun mielestä kuitenkin Bastardsissakin on kanssa tosi hyvä käsikirjoitus, mutta vaan kuitenkaan merkintä keseitettiin pois, mutta kuitenkin hei, me saatiin Christoph Waltz, joka sai ensimmäisen Oscarinsa ikinä. Ja tosissaan Inglourious Basterds on juuri semmoinen leffa, mitä mä oon kanssa kattonut pidemmän aikaa, muistan sen kohtauskohtaukselta, ja mun mielestä tämä on juurikin meistä ollut Pulp Fiction, Reservoir Dogs tai mikä tahansa Tarantin leffa, jos näin se on tehnyt, mutta mun suosikki elokuva kautta aikojen Tarantinolta on Inglourious Basterds. Perusteet, no se on niin, se on jotakin semmoista, mikä niinku mulle jäi mieleen teatterikokemuksena siitäkin, että miten paljon niinku oikeasti tämä leffa oikeasti muistuttaa niin hyvin vähän aikaisempia Tarantinon leffoja, tosissaan kaikkein sekoittamalla, mutta tässä on tosi hyvä soundtrack. Ja mä tykkään siitä, miten tämä niinku yhdistää kaikenlaisia muita genrejä, kuten villieläintä, tosista toista maailmansotaa ja kaikkea tämmöistä. Mutta myös se, että miten leffan loppu oikeasti oli semmoinen niinku, semmoinen niin, niin Tarantinon niin mielikuvitus oikeasti, mikä niin tosissaan lähti laukkaamaan, mutta siihen tyylikkäällä tavalla. Ja miten niin kuin monien mielestä tämä Bassus ei välttämättä ole ihan kaikkien suosikki, mutta mulle Bassus on tosissaan myös hienoa se, miten niin kuin Tarantino oikeasti lähti lähestymään tätä leffaa niin kuin tekemällä jotain semmoista, mikä niin kuin on täysin oikeasti eri maasto hänen aikaisemmista leffoista, ainakin minun mielestä kuitenkin. Ja syy, miksi tämä on tosissaan mun ykkönen, on se, että ilman, että mä en olisi kattonut Kill Billia, minkä mun mummo olisi mun ostaa mulle, niin mä en olisi päässyt mukaan tämmöiseen maailmaan, mikä niin kuin mulla aikaisemmin oli semmoinen tavallaan, niin kuin, että mä en koskaan kattonut mitään väkivaltaisia leffoja ennestään. Niin. Elikkä mä tavallaan myös tutustunut Tarantinon tyyliin tehdä elokuvia ja käsikirjoittaa niitä. Ja sekin, että miten niin se kokemus teatterissa ja just se, että kun ihmiset rupesivat taputtamaan, niin se oikeasti kertoo siitä, että elokuva on onnistunut jossain. Se on onnistunut viihdyttämään porukkaa ja porukka on sitä tosi vähän fiiliksen ja rail on mennyt hukkaan ja kaikkea tämmöistä. Se oikeasti kertoo siitä, että, niin kuin, että jossakin ollaan oikeasti onnistuttu oikein tekemään elokuva, mikä oikeasti on kaikille ollut semmoinen kokemus, mikä niin kuin jää oikeasti niin kuin myös mieleenkin senkin takia, että se on tehty. Ja sen takia oikeasti me ihmiset käydään elokuvissa. Ja sen takia me katsotaan elokuvia. Mä oon kattonut elokuvia pitkälle oikeasti monta vuotta tähän asti. Ja mä oon aina rakastanut katsoa elokuvia ja nautin elokuvien katsomisesta. Ja en koskaan sano millekään elokuvalle. Ei riippuen siitä tosissaan siitä, että onko se hyvin kehuttu ja onko se minullakin sopivaa katsottavaa niin kuin siinä mielessä, että mä voisin myös viihtyä sen parissa. Mutta näiden leffojen tosissaan rinnalla voi sanoa, että mitä mä tässä mainitsin tästä top 10, niin nämäkin on osittain semmoinen elokuva rintama, mikä niin kuin tavallaan mutkin niin kuin herätti katsomaan muitakin leffoja, genrejäkin niin kuin siinä tarkemmalla silmällä. Ja järven päästä tosissaan mä tavallaan niin kuin koin pari-kolme semmoista herätyssoittoa niin kuin itselle pään kellon sisälläkin, että kaikki leffat ei välttämättä ole 5-5 sen takia, koska ne on 5-5, vaan sen takia, koska ne on semmoisia elokuvia, mikä pitää kokea erilaisessa valossa. Ja se on ollut semmoinen muutos mulle itse elokuvan katsojanakin semmoinen, että mä oikeasti kaipaan teattereihin suuresti. Ja viimeisen, mikä mä näin teatterissa, oli Tenet. Ja en ole sen jälkeen käynyt teatterissa.
pelkään, että mä saisin mahdollisesti tämän koronan jossakin vaiheessa itselleen. Mä kuitenkin haluan sitä elätellä sitä toivoa, että se näin tapahtuu, koska täällä on kuitenkin ollut hieman hiljaista, mutta kuitenkin meidän pitää mennä näiden sääntöjen mukaan sitä äänekoskellakin. Ja mä oikeasti halusin päästä kokemaan tämän leffateatterikokemuksen ilman, että me joudutaan kokeilemaan näitä rajoituksia. Koska oikeasti mä toivon, että tämä pandemia loppuisi. Ja siksi mä haluaisin tehdä tämän videon, koska mä oikeasti haluan kokea sen leffan myöskin teatterissa pitkästä aikaa. Että niin kuin mä tykkään katsoa kotona leffoja omistetaan jostain suoratoiston kautta ja kokea sen itsekin, mutta kyllä mä oikeasti kaipaan salille oikeasti katsoa tätä elokuvaa niin kuin sen takia, koska se on niin hieno kokemus. Ja näistä kaikista kokemuksista oikeasti mulla on hyvät muistot. Sitten löytyy myös semmoisia leffoja, mistä mä niin kuin oikeasti nautin paljon, mutta nämä on just ne, mitkä niin kuin oikeasti enemmän jäänyt mun mieleen niin kuin semmoisena, että ihan oikeasti tämän takia mä käydän katsoa elokuvaa teatterissakin. Eli ei pelkästään sen takia, että me katsotaan leffa, koska se on olemassa, vaan se on tehty meitä varten, tai että me katsotaan niitä vaan sen takia, että hyvä oikeus, joskus oikeasti kokea sellainen eskapismi pois todellisesta maailmasta ja päätyä sellaisen maailman, mikä on täysin fiktiivinen, fiktiivisellä hahmolla, fiktiivisellä puheella, fiktiivisellä ajatuksella, ja löytää sen sellainen niin kuin tietty piste, mikä niin kuin tavallaan niin pistää meidät nauttimaan sitä kokemuksista. Joillekin se välttämättä ei ole sellainen herkko kokemus tietenkään, mutta ihan vaan pelkästään sen takia, että me halutaan kokea semmoista, mikä niin kuin ei liikaa pelaa tosi maailmaa niin kuin sille niin paljon kuitenkaan. Että näin, liian syvällisesti keskustelua mun puolta, mutta niin. Hei, mitkä on teidän suosikki teatterikokemukset niin kuin elokuvissa, että mikä leffa teki hyvää vaikutuksia, minkä takia ja minkälainen fiilis oli katsoa teatterissa ja jne ja tämmöistä näin, niin ei mulla muuta. Jos kestit tähän asti katsoa tämän videon, niin kerrotaan vaikka tuonne kommenttikenttään perunalaatikko tai murskulaatikko tai mikä tahansa suoma, joku täysin päinvastainen nimike ja siihen perästä se mitä mieltä tästä leffasta ollut, minkä olet nähnyt sitä teatterissa ja minkä takia se on semmoinen kokemus, mikä oikeasti piti kokea teatterissakin asti. Että näin, mutta ei mulla muuta. Jokaiselle mukavat päiväkot, yöt, aamut, iltapäivät, milloin taas katsotaan tätä videota. Nähdään taas sitten joku toinen kerta. Mikä on lomaan viikolla, mulla on ehkä enemmän aikaa tehdä videoita, mutta nyt mä tosissaan valmistun juhannusviikkoon töittenkin puolesta ja oikein semmoista. Elikkä adios, los promos ja nähdään sitten seuraavan kerran taas joskus toisen kerran. Mutta muistakaa tämä. Katsotaan elokuvia, pidetään niistä, nautitaan hetkistä, mitä löytyy sieltäkin ja näin. Ei mulla muuta. Moi.